Läpilyöntikolmatta taustasta kunnia juoksu tyhjään kenttään UPV johtaa ensimmäistä jaksoa 1-0. Kärpäinen ja 2 paloa. Ykkösen loppu. Ja Isomäki kärjäksi ykkösen lyöntivuoroa 2 Jani Söderling. Ykkösen räppi ja etukäisen täynnä lyöntivuoroa 3 Mika Ilkko. Kysymyksessä on sisältävä rikkomus takauteen ja estää ulkopelaajaa, 2 paloa ja ykköstilanne. Kakkoselta tulee tämän jakson viimeinen palo. Kokitsi Koivulalle ja kakkoselta palo. Kaksi täytyy olla ykkös-kolmas tilanne. Heittelee! Voi jumala! Mikko Talvitie. Mikko Silvapää. Orra. Viimeinen takakanteen kunnia juoksu tyhjään kenttään numerot toisella jaksolla 1-2.
Ja numero 22. Aloitus ajolähtö jälleen eli purkaa numero 9 Rami Mäkinen PRM-yhtiö. Hyvä Sampras! Oikein hyvin näppejä. Älä hermoi nyt! Takapesä täynnä. Harha heitto. Ja 2 juoksua Uka vielä lisää. Ottila väyttää ykkösestä läpi, tuloksena juoksu, kolmoselta palo. Kakkoselta kolmas palo vuoro vaihtuu. Laiton! Jälleen takaikonen sisältämällä rikkomus. Ja 2 paloa. Hyvällinen havainto. Näin yleisöskoleen yritys hyväksyy tähän. Ottelu päättyy, Ilmapesäveto voittaa toisenkin jakson juoksuin 5-3. Vierasjoukkueen Mikko Savonen, miten kommentoit tänään Lievestuoreen peliä ja sitten omaa peliäsi? Kyllä taas oli niin surkea peli taas meiltä, kun itse annetaan kaikki pinnat melkein. Tässä on monta tainnut lyönneitä tulla, että vähän mössittiin niitä. Sitten nuo sisälläkään ei oikein keppiä iske, että en tiedä mikä se on pitkä aika nyt ollut silleen. Siihen varmaan pitää ruveta tekemään jotain vähän sen eteen. Eikä se nyt omasta pelistä voi oikein mitään, se on hävitty peli. Se on hävitty peli ja se oikein miellyt. Selvä, kiitoksia. Sitten kotijoukkueen Olli Isomäki. Siinä ottelu alkoi mukavasti kunnia juoksulla ja muutenkin peli kulki 8 kärkilyöntiä ja 89%. Miltä peli näytti sieltä kentältä katsottuna? No, peli oli kyllä aika semmoinen laimea puolin ja toisin. Ehkä kaverin vauhti oli, tai tempo oli vähän heikko ja lähdettiin kyllä siihen aika lailla mukaan. Ja se ei kyllä sitten meidän porukalle soi, että mennään tempo on heikko ja pallot ei kulje, että se aika äkkiä niin puuroutuu se oma peli siinä. Mutta kaiken tärkeintä tietysti, että tämmöisellä pelilläkin saatiin voittoja. Ja ei sen kummempaa. Vierasjoukkueen pelin johtaja Jukka Ruuska. Tietysti tulos ei varmasti lämmitä, mutta miten muuten kommentoisit? No ei tulos lämmitä, mutta ehkä tuossa tuo Savu nyt dramatisoi pikkusen turhan paljon. Me, vaikka pelattiin tänä päivänä tällä tavalla, niin meidän peli on mennyt eteenpäin siitä, mitä se on ollut tässä 3-4 peliä sitten. Ja ehkäpä siihen vaikuttaa se, että meillä on viimeinkin tämä permanentti sitten sillä tavalla kasassa, että meillä suurin piirtein pelaa ne jätkät, jotka minä haluankin tässä pelaavan. Tästä, kun katsoo tätä statistiikkaa tästä pelistä, niin tämähän kertoo oikeastaan sen, mikä oli tuo totuus tuossa kentälläkin, että tämä oli aika tasainen peli. Ulvila oli ton verran parempi. Näissä peleissä ei voi tulla tommosia karmeita virheitä niin kuin tuohon ensimmäisen jakson alkuun takaa.
minun mielestä koppilyönti menee läpi. Ja sitten kaveri suurin piirtein kakkosella pyyhkii rintaansa, niin tulee yliheitto. Ja kuulemma semmonen pöpelikkö, että sieltä ei palloa sitten löydy. Mä en tiedä, tiedättekö te sen? Ollaan kuullut. Joo. Mutta ei. Ulkolla pelaa hyvää pesistä kuitenkin. Ja Ollille sen verran, että meitä vastaan tällä lailla pelattava. Meillä on vanhoja miehiä, meidän pelattava hitaasti. No niin, Kuopa tuossa oikeastaan hyvin kiteytti, niin kyllä me lähdettiin vähän siihen vauhtiin mukaan. 3 pistettä sarjakärki. Siinä mielessä voi olla tyytyväinen, mutta kyllä tässä kohtaa näyttää siltä, että joko aletaan ihan oikeasti tekemään töitä ja ruvetaan pelkäämään sitä epäonnistumista. Ja se oli tosi huolimattomia niin kuin asioita tapahtui tuolla kentällä. Ja näen äärettömän paljon potentiaalia tässä joukkueessa, mutta se ei ole ihan vielä esillä, mutta silti ollaan sarjapiikissä, niin se tuntuu tietysti hyvältä. Tästä lähdetään kehittämään. Ei muuta.